Tervehdys, minä olen Herra Monotoni ja tänään pelaillaan Seven Days to Die. Jätinkö mä itselleni mitään vihjettä, että mitä pitäisi tehdä ekana tänään? Onko täällä Tier 3 Fetchi on tuolla Dröppi 2, onko toi vielä? No niin, pakko sen olla maailmassa, jos kerran se on tutkimattomalla alueella. Eli joo, jos mennään Dröppi 2 ja sieltä Tier 3 Fetchi, niin siinähän on meille hyvä alku. Polkupyörä on siinä. Goldenrod tea, meillä on vähän ruokaa, juomaa. Mitä toi tee tekee? Stamina regen, cure, dysentery. Okei. Okay. Kaikki rahat on mukana, kiva, että ne voidaan hukata sitten tonne. Ase on larattu. Tohon ei olekaan paljon ammuksia. Joo. Viittisikö, jos tää viittis korjata tosta. Kai se kivillä muuten korjaantuu vieläkin. Joo, small stone. Sitten on steel axe wrench. Niin on, mutta hei, wrench. Katsotaas. Pystyttäisiin tekemään kyllä niin, gear 2. Mä en tiedä, paljonko parempi tää sitten olisi. Mut sitten, mikä se yksi työkalu on? Tosa on vaan wrench, mutta miten tällä clawhammerilla tehdään? Repairing, upgrading. Okei. Okay. Repairing, upgrading. Paintbrush ei nyt kiinnosta. Niin, tää ei muuten varmaan näytä mulle edes kaikkia, koska mun tarvitsisi olla forken edessä, että näyttäisi ne loputkin. Ja tää advanced pelous muuten pitäisi tehdä. Se on aika syödyllinen. Onks täällä mitä crucible? Ai niin, se vaatii ihan pirusti. Joo, mut hei, lähdetään ajelee. Onks se tänne suuntaan? Ei tietenkään. Tai no itse asiassa, mites se nyt menee? Tosta vaan oikeelle ja siellä on toi quick waypoint. Joo. Tää on kyllä hyvä, että tää armori. No näyttää vähän niinku tällä kun pyöräilee, että ne olisi niinku sivupeilit, mutta hei. Mutta nehän on vaan, ne on ihan väärällä kohtaa. Aha! Röppi 3. Hemmetti, pitääks ne muuten tuollakin käydä? Kai, otetaan kaikki dropit tällä kertaa, siinä on hyvä. Se ei oo kaukana. Mä en tiedä, mites tää musiikki. Vähän semmonen. No, katsotaan paraneeko se tosta, mutta yleensä. No itse asiassa viime vuosina mä oon pelaillut pelejä sillä, että musiikit on päällä, mutta aina silloin nuorempana, niin sitten mä heitin aina musiikit pois. Joka pelissä. Aivan sama mikä oli. Mut sitten minä oppinut vaan pitää niitä päällä. Tietysti ei koska kaikkia pelejä sun on ihan paskat musiikit, mutta mutta. Sellaista se on. Stamina loppuu kyllä niin kuin koko ajan. Hei, onks täällä Enter Wasteland? Okei, vaihdettiin biomia. Nice. Noniin, nyt hyvää droppia. Okei, hyvä alku. Melee mods bundle. Volumer string. Arrows bolts. Bla bla bla, joo ei. Millasia? Tool digest ja explosive. Voi tehdä granaatteja. Armoreita. Melee mod bundle. Okei. Okay. Ei ollut ketään. Mitäs siinä on? Metal chain mod. Clubs. Okei. Okay. Ja sitten, mut tämä. Melee stamina usage by 10%. Katsotaas. Täällä on nykyään bleeding wound. Mut tämähän sopii tohon. Mutta more damage against iron. Puukossa siitä ei ole paljonkaan hyötyä.
Ja täällä on jo Ironbreaker-modit ja... Mikä Tempered Blade mod? Ah, Block Damage, joo joo, tämähän on hyvä. Oh. Yhdellä! Ai niin, ja tää on muuten zombi. Siitä tulee kakkalihaa vaan. Mitä se on? Rotting fleshia, niin. Eli kakkalihaa. Okei, eli droppi 3 on suoritettu. Ja tästä alkaa Wastelands. Hyvä tietää. Tosin tää... No, tää randomoitu kenttä, niin tää voi olla vähän, että... Ehkä ei olisi kannattanut aloittaa peliä tämmössä. Kun täällä voi olla ihan vaan niin tämmöistä erämaata ja noin kaupunkikin, niin... Ainakin ton ekan perusteella vähän huonolta näyttää. Ai niin, vitsi. Eihän mä pysty... Joo, en mä pysty juomaan samalla kun ajaa polkupyörällä. Tietysti tää maasto voi olla vähän ikävää, että jos tässä joisi samaan aikaan. Hei, onks täällä snow biome? Enter snow. Katsotaas. Juodaan nyt tosta tee, sillä saadaan stamina regeniä vähän päälle, niin... Hetkinen. Eiku B-llä. Antibiotic medicine. Ai, siellä on joku semmonenkin vaikuttamassa. Häh? Miksei tää... Tähän sanotaan stamina regen 15%, mutta... Se on varmaan ton juomisen ajan vaan, ja mä hukkasin sen olemalla tossa paikallaan. Eli se olikin ihan paska. Mä luulin, että siinä olisi niin kuin joku X minuuttia stamina regeni. Oi vitsi, snow biome. Tuleekohan kylmä? Läheltä meni kiveä. Ainakin mä pystyn juomaan, kun mä ajan polkupyörää. Onkos toi oikea eläin vai onko se zombi paska? Oh-oh. Mikä se on? Varmaan... Väy itelles. Se tippukin ekalla. Okei. Hyvät lihat tuli siitä. Okei, mä odotin, että se vaatisi vähän enemmän. Mut hyvä tietää, että tommonen mikäli ja puuma panteri, mihin kategoriaan nyt meneekään, niin ne tippuu helposti. Mikä tuolla? Joku karhu. Mä luulen, että se on vähän vaikeampi jo. Ei tuo kaukana näkyy, mutta joku kaupunki. Se on karhu jo. Okei. Okay. Se tippuu alle yhdellä lippaallisella, mutta... Niin kauan ammutaan, että... Lipas on tyhjä. Oho, mä painoin iskiä. Okei. Tuolla muuten on ihan pirusti rakennuksia ja näyttää teollisiltakin noi suuri osa rakennuksista. Se voisi olla aarreaitta suorastaan. Tosin mä kaipaisin näitä kirjasia erityisesti. Mitäs kofi antaa? 3 minuuttia cold resistia. No juodaan se siitä. Noin. Farm bundle. No siis, joo. Siemeniä. Joo, mitäs täällä? Crafting magazine. Nää näyttää aina muuten aika samalta tää sisältö crafting magazineista, että... Killien mukaan varmaan ne tulee sieltä. Okei.
Ei mitään niin kuin... En mä nyt totakaan kovin hyväksi voi sanoa. Siis kiva, että tulee noita lehtiä, mutta... Sitten siinä kraftaamisessakin on se, että kun tarvii nykyään jotain legendary partsia, että voi tehdä niitä parhaita, niin voi hitto. Ja ne legendaariset partit, ne on ilmeisesti vaan kerättäviä maailmasta, niin... Ei hyvä, ei hyvä. Tällä kertaa tuli hyvää mustaa teetä. Ei maksettu mainos. Yorkshire, mikä se on? Yorkshire. Ehkä se oli vain Yorkshire. Musta tee. Ja paljonkohan tässä on kofeiinia, mutta... Kyllä tämä musta tee on sellaista, että piristää hieman. Huomaa, että kun sitä vetelee tuossa ja pelaa, niin sitten on huomattavasti enemmän energiaa. Vihreällä teillä nyt käy yleensä toisi. Että alkaa vaan nukuttaa, vaikka siinäkin pitäisi olla kofeiinia ihan. Oho. Vitsi, kun mun piti pysähtyä tähän. Kun tässä on farmi. Dead corn. Mutta ei täällä... Ei juokse vapaana mitään kanoja tai mitään. Se olisi ollut oikein niinku... What? Joo. Kun joidenkin rakennuksen pihalla juoksee kanoja vapaana, niin... Okei. Okay. Ja... Pyörä jäi tänne piiloon. Ja siinä olikin vettä. Okei, eli tää on meidän... Oho. Mikäs tää on muuten? Okei. Ei feikannut. Jos mennään tämmönen pikarundi ja katsotaan löytyykö mitään. Hei, Destroyed Workbench. Näissä saattaa joskus olla jotain hyvää. Lähinnä Crucible tai joku semmonen. Vai en tiedä, vaatiiko se teollisuuslaitoksen. Ihan joo. Okei. Okay. Sitä olin... Niin kuin mulla on tää pimeä näkö. Mut mä en oikein tykkää tästä, kun tää on mustavalkoinen sitten. Pile of... Aha. Pile of books. Armored out. No niin, siinä. Nauloja vaan. Onko lisää kirjoja erityisesti? Come on. Old grass vähän piilossa, mutta ei siellä mitään hyödyllistä ole kuitenkaan. No niin, crack-a-book. Oi vitsi, reinforced chest. Meneekö taas siihen 4 sekuntiin tai 3 ja sit naks? Okei. Mistäs nyt tulee? Bowhunters. Cooling mesh mod. Lockpickkejä, joo. Ranger bootsit.
Ah, level up. Armor partseja, joo, kyllä kiitos. Tommoset, joo. Equipmenttiä, joo. Steel tools, quality 2. Okei, se oli sellainen paikka. Sitten aktivoidaan uudestaan tää, ja mikä tää on? Meidän pitää etsiä vaan lootti. Vaan lootti. Onks tää, on tää helposti hajotettava? Ah, toinen. Okei, kai sitten mennä kellarin kautta sittenkin. Elikäs, uudesta. Hei, sä muuten syljet varmaan. Etkö sylje? Okei. Tätä mä en viimeksi tutkinut, mutta kun tää ei näyttänyt mielenkiintoiselta. Nyt kun tehdään tää viimeisen kerran, niin silloin voidaan tutkia vähän paremmin. Tosin, hei no, okei. Noistakin saa kuitenkin expaa, niin paljon niistä saa. Jotain parin saran päältä. Niin kaikki skillpunkit on aina hyvästä. Vaikka se olisi sitten jotain farmaukseen liittyvää. Okei. Sylkeekö noin päälle loppujen lopuksi vai onko se, ettei aina vai se ei ehtinyt? Mikä toi yksi oli? Ah, sementtiä. Voi sitäkin keräillä vähän varastoa. Niin tässä oli workbench, joo. Petoria. Okei. Ja muuta täällä ei oikein niinku... Oho, nyt mä keräsin jotain ihan paskaa. Noniin. Mitäs mulla on semmoista niinku... Joo, noi pois. Siemene pois. Rotting flesh pois. Ja sitten eteenpäin. Oliko se vasta täällä, kun oli se yksi kirjainen? Jaani. Armor gap siitä. Ja tän takana. Se oli nopee. Hyvänen aika. Ah! Okei. Okay. Se jäikin tohon vietolleen. Se olikin tossa piilopaikassa, minkä mä olisin tutkinut joka tapauksessa, että... Ah! Pipe rifle. En ole fani. What? What? Mikä helvetin piilo tää nyt oli? Nerd outfit. Ai vitsi. Ha.
Ne tulikin sitten sieltä ihan omin avuin jo. Niinhän nyt pikataan uudestaan. Hyvä, että on ne lockpickit edellistä kerrasta vielä. Noni, nyt se meni siihen 3-4. Jaha. Nice. Cooling mesh modia ja assassin hoodia. Onks näissä jotain? Ne. Ai, mä voin enää ottaa tavaraa kyytiin. No luetaan nyt toi pois tosta. Ja mites täällä on kaikkea niinku roskaa? Joo, scrappia ja scrappia. Miksi mulla on building blocki? Meri. Onks nää Savage Country? Nää on eri laatikoita tällä kertaa. Ihan paskaluutti. No, mutta ainakin skillejä. Hetkinen. Return to Trader on nyt vaan niin tää. Olin kuulevinani käärmeen. No. Oho, miksi se noin kauas meni? No joo. Se on luutattu se paikka. Minnekäs tää johtaa? Tuntemattomille teille. No. Niin nyt taitaa olla yö, niin... Ai joo. Nää hieman nopeampia. Hetkinen, missä se... Mikä toi on? Pistolopete. No nyt mä oon häiritteä, kun mä en lukenut sitä. Se oli pistolopete 5. You can craft high power 9mm ammunition. Okei. Okay. Oh, 8mm. Säästetään vähän. Onko se niin high power vai? Bullet casing. Okei. Okay. Costs more, mutta lisää damagea. Hmm? Ja täällä on armor penetrationikin, mutta... Niin siellä menee 2 bullettipiä tuohon high poweriin, joo. Mutta varmaan armor piercing on ehkä parempi. Jaha, vedetään siitä vaikka vitamiineen naamaan. Tuo kaukana näkyy se olevan joku työpenkki. Tai työkone. Ei sitä saakka mitään. Häh, ei vielä. Aha. Sieltä lähtee luolasto. Sportsback ei mitään erikoista. Ai vitsi! Okei, nyt mä oon kuusessa. Vitun ase hajos. Repairinkä varaa.
Ei samperi. Damage mitigation. Oho. Käsi on poikki. Oi vittu. Vedetään vähän. Mitä helvettiä tapahtuu? Se oli huonosti hoidettu. Onneksi se pukas helvetisti toi karhu. Steel. Joo. Hetkinen muuten. Eks mä hypännyt tästä välistä tänne sisään? Miksi tässä on nyt rakenteita, jotka estää mun pääsyn ulos? Jahas, nälkäkin tuli tossa kaiken keskellä. Joo. Tota. Mikäs tää on? Laceration. Mikä toi efekti nyt tuolla on tarkalleen ottaen? Se on broken arm ja... Splint or cast ja sellaisia, jos saatavilla varmaankaan. Hei, splint. Mitäs casti vaatis? Se vaatis, joo, vähän monimutkaisia juttuja. Okei. Okay. No niin. Mitä täällä oikein tapahtuu? Aktivoiko ton hemmetin karhun tappaminen jotain niin kuin erikoista? Vai onks tää vaan horde, joka sattu tulee? Jaha, toinenkin. Vamma mikäli. Mitä täällä tapahtuu? Muutakin kuin että mä pelaan huonosti. Oikeesti, nyt on jotain todella erikoista meneillään. Ihan kun olisi joku Blood Moon tullut. Mitä tästä muuten? Leteria, testosteronia ja... Mut ei onne... Tai onneks ku... Harmi ettei saa lihaa myös.
Joku mätkii jossain vielä. Mikä juttu tää oli? Oliko toi niinku joku bossi ja sitten sen tappaminen niin aiheutti ton vielä hordenkin? Ajoitus on kyllä sellainen, että ei oikein muutakaan voi olla. Ja toi oli tavallista suurempi horde. Mitä täällä sitten oikein on? Onks täällä mitään? Mitäs tää antakaa? Fist melee keiniä, stamina keiniä, mutta... No, vedetään sitäkin. Noin kaikki. Oho! Ups. The blueberries. Okei, mitäs roskaa mulla taas on täällä? Mitä tää rekokki teki? Range damage minus wateria, okei. Roskaa. Clay soilia. Niin, mitäs siinä? Jei, blueberry. Ehkä ois pitänyt juoda niitä kaikkia kaljoja. Ehkä. No, mutta siitä vähän marjoja päälle ehkä se auttaa. Muutama efekti nytten päällä. Kaljat häviää 50 sekunnissa onneksi. Ja tonne jäi vaan noin. Joo, tämmösen takia niin... Kauhee vaino. Vitsi, tää efekti on muuten aikamoinen. Eiks mä pysty hyppään nyt kunnolla, kun on toi jalka? En tiedä. Noniin. Safe. Laitetaan siihen boss. Ja suoritettu. Eli mitä sitten? Täällä on jonkinmoinen kaupunki, mutta lähdetään takaisin sinne traderin luokse. Että asuintaloilta vaan näy. Paperi. Paperia. Okei, eteenpäin. Tie päättyy. Hetkinen, mitä tässä... mä olin painanut hiiren näppäintä, joo. Niin silloin ohjataan, juu, noilla näppäimillä. Mikäs tää on? Tää on muuten tutun oloinen paikka. Yksi spotspäki vaan. Flashlight!
Joo. Eteenpäin. Nyt ei tullut mitään valitusta, vaikka mä vedän koko ajan toi juoksupohjansa pyörällä. Ilmeisesti toi polivan mainittu vaikuta siihen. Oho. Täällä nyt tuntuu spafnaavan vaan noita asuintaloja ympäriinsä. Ehkä pitäisi mennä sinne... Hetkinen, oliko se Wastelandissa vai... Kun oli teollisempi alue. Niin no joo, ehkä se on muuten ihan loogista, että se Wasteland on ollut joku teollisuusalue ja... Sitten kun niistä ei ole pidetty enää huolta, niin ne kaikki paska on levinnyt ympäristöön. Eiku niin joo, joo. Traderille matka, niin... Siinähän ne tuleekin myytyä. Kaikki tavarat. Eiks tässä... Mä en tiedä, olisiko tossa ovi, mutta... On tuo joku ovi, joo. Terve. Watch your bag. Handgun magazine. No. Otetaan. Tier 3. North East, North West. North East, 1,4. North East. Hetkinen, se olisi väärään suuntaan. Fetch and clear. Otetaan se. Well, good luck. It looks like you again. What? You got a fucking crush on me or something? Just se sen täytyy olla. Just to create steroids. Okay. Are you trying to pull a fast one? The shelves are full, so I ain't buying any more of those. Pipe riflestakaan saa mitään rahaa. Animal fattia, mihin tämä mahdetaan käyttää? Can be eaten raw or used in cooking. Aha. Saa foodia, mutta menettää healthia. Okei. Okay. Steelit kaikki talteen. Bone. Look, motherfucker, I'm already overstocked on those. Joo, mä luulen, että mä säästän about kaiken. Tää oli ihan turhaa paskaa. Ja tällä ei ole... Batter up. Niin tää on bats and gloves. Robotic drone. Modify your drone into a robotic field medic that will automatically heal you as long as your medical medicines or first aid kits are in its inventory, okay. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mutta siihen on pikku hetki, että tommosen voi tehdä varmaan. Caterer? Water filter. Niin ton voi varmaan lyödä... Vitsi, se muuten on tosi kallis. Ja... Onko se nyt sen arvosta, että voi murky wateria juoda? Joo. Mitäs muuten täällä... Onks tää niinku 30, ei kun 100 maksaa 30 vai? Siinä ei mitään järkeä, jos 30 maksaisi yksi, kun niitä saa tuolta pihasta niin paljon kerralla. Joo. Okei. Okay. Oh, you want a guarantee, huh? Well, maybe you should try Shamway.
Hetkinen. Käydään Spasessa. Ja seuraava päivä onkin muuten sitten Blood Moon. Eiks vaan? Eli ei viitti lähteä nyt seikkailemaan sinne Wastelandiin tai... Mitä helvettiä? Come on! Nää spafnailee tänne taloon vai? Eikö mua edes avaimia omaan taloon? Häh? En tiedä. Mitäs Forrester? Sinne voisi tunkea lisää lyijyä. Ironi on aina hyvää. Ja. Harmi, että siinä on vaan kaksi noita paikkoja. What? Jaa. Se oli hyvä ajatus. Mä luulin, että tää jotakun päähänsä sitä kirjaa. Että mielenkiintoinen tapa lukea, mutta... Bellows. Short iron pipe. Duct tape. Aha. Duct tape, short iron pipe ja oliks niitä pari siihen? Ja duct tape tehtiin... Noista. Ja niin ne meni tänne outputtiin. Below. No hyvä, sekin on nopea. Destroyed stone. Ja niin täältä voi tehdä vähän tämmösiä kosmeettisia. Cobblestone armor crafting kittejä. Why not? Ja pelous sit tänne. Mitäs tää anvil? Ja vielä vähän skillia lisää. Ja crucible vaati pirusti skillia lisää. Joo, juuri noin. Mä en oo lukenut tota. Mikäs tää cooling mesh mod? Cold resist ja heat... Eikö heat resistia vaan ja explosion resistanssia. No siis... Miksei? Mites näissä... Hattu. Joo, sinnekin mahtuu. Hetkinen. Vitsi kun nää on sekavia. Bullet casingia, bullet tippiä. Gunpowder. Ei taida olla. Muuta kuin toi mitä taskussa on. Kumpaakaan kannattaa tehdä? Armor, a special weapon against armored targets. Jaa, tehdään high powerita. Ne jää sinne
pyörii. Joko se... Joo, täällä on tyhjä. Brässiä sinne. Ja miksei kiviäkin. Meneekö ne nyt kuinka nopeita? Aika hitaasti silti. Terve! Random noita. Oh. Ei. No nää voisi laittaa pihalle nämä farmplotit. Ja raw meat muuten. Hetkinen, jostain näki nämä recipes. Kynttilöitä. Jaa, hyvä. Pumpkin cheesecake. Vitsi, nämä on monimutkaisia. Joo. Candle. Eli toi animal fatti on suhteellisen turhaa mulle. Ah, täällä on boiled meatia. Mä oon heittänyt kaiken polttoaineen pois. Ah, niin nää on jo entuudestaankin tämmösiä istutuslaatikoita. Wood. No niin. Ja eikö se waterin näkynyt tässä aikaisemmin? Jaa, täällä on tehty liimaakin. Okei. Okay. Hei vitsi, mutta seuraava päivä on tosiaan toi Blood Moon, joten tehdään pieniä vahvistuksia tänne. Mitä? Ai niin, mulla ei ole lautaa tarpeeksi. Miten tää meni? Tollai puolet, joo. Pistetään nämä portaat, vaikka ne on tällä kertaa aika hyvin tehdyt, että ei pitäisi tulla ongelmia. Okei. Okay. Mitä hittoa? Random horde vai? Pipe-pistooleita voi tehdä. Oh. Shotgun Messiah. Enemmän damakee. Jennifer's Treasure Map. Mielenkiintoista.
On täällä jotain damakeekin tullut, mutta hyvin pientä. Mä kattelin, että siellä asetuksissa olisi ollut toi, että voi lisätä omaa blockdamakea jopa, oliko se kolminkertaiseksi? Se voisi olla ihan kiva. Ei menisi tämän talon purkamissa niin paljon aikaa. Oho. Niiltä osin, kun tää nyt täytyy purkaa. Tehdään tähän oikein tämmönen kuuma portti. Noi. Miksi tää... Tää lyö nyt jotenkin todella hitaasti. Tuohan toi vamma vieläkin. Okei, oisko... ...18 minuuttia, se on vähän huono homma. Mites tää strength modi mahto toimii? Armor plating, okei, katsotaan, sekin varmaan menee jonnekin. Eikä mulla muka kästiä. Hei. Mistä se tehtäisiin? Ja mitä se tarkalleen ottaen tekee? More quickly. Elikkä se ei vielä takaakaan. Ei se olekaan mikään instantti, mikä olisi paljon vaadittu. Kron Cornmeal ja Crust Sand. Hitto. Eli niistäkin olisi hyötyä. Ear of Corn. Ja Crust Sand tietysti, millä se tehdään? Forkellakin. Okei. Okay. Ja sandbagia voi tehdä. Ai niin, tää on tuplarakenteinen tää hemmetin porras. Tää on kyllä nytten muuten... Ei vitsi, tää lyöntinopeus. Ai ai. Ha? Ai niin, se näytti väärän healtin tossa vaan. Joo, elikkä 16 minuuttia toi paranee, mutta kai sekin pahenee sitten tässä, kun käyttää käsiä. Oho. Mikä hitto siinä? Joku maalaus. Maalilla vedetty pieni pätkä. No, se on semmonen. Poistetaan nyt tääkin täältä. Block. Cobblestone block. Yksi kappale, kiitos. Noin. Nyt on asiat mallillaan taas. Oho. Missä se oikein on se yksi? Okei. Pitäisköhän tästä niinku... Oho. Tehdä jonkinmoinen reitti.
helvettiin niille, ettei ne hajota koko taloa. Kun niitä varmaan spawnaa nyt joka puolelle taloa, niin... Oli saajilla vähän erimmän reittiä. Oho, 1000 pöytä. Joo, kai tää on tarpeeksi hyvä. Jos ei tosta ymmärrä, niin... Voi voi. Näin. No niin. Nyt alkaa näyttää jo joltain. Inactive. Okei. Mitä hittoa toi oli? Stone. Ei ironia. Noniin, 5 stonea ja tehdään uudestaan land claim blocki. Ehkä toi selittää niiden jumpien spahnailut tänne. Active, noniin. Ai mä heitin taas ne luodit tonne. Hyvä. Hyvä. Sitten sitä... Ei tänne mahdu enää. Hanskoihin. No sinne mahtuu armor plating. Mutta tää strength modi. Okei, se menee tonne. Saako näihin tohpeleihin mitään? Okei. Selvä. Lyijyt sinne ja... Treasure mappi voidaan pitää mukana. Ehkä haetaan se ensi kerralla. Noniin. Niin mä oon pyörinyt täällä pasessa jo niin kauan, että... Voi hyvänen aika. Mut muuten oli aika ahkera jakso. Eikö mahdu? Ei. Yhdistellä niitä. Voiko ton outputtiin? Sinne voi säilyä asioita. Mitä sitä näyttää? Fetch and clear on tuolla. Opening trade routes olisi niinku... Kuinka hemmetin kaukana se on? 2,5 kilsaa, okei. Okay. Ehkä jos siellä kävisi ensi kerralla. Sittenkin. Se olisi ainakin jotain ihan uutta. Tiedä, miten se matkalla kohtaa. Ei kun muuten vitsi, Blood Moon pitää hoitaa ensin, mutta sen jälkeen jos lähtisi sinä ajeleen. Mut joo, eiköhän tää jakso ollut tässä. Lopusta tuli ihan tämmöstä pasepyöriskelyä, jolla ei saatu oikein mitään aikaiseksi. Mut joo, ei mitään. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro. Thank you.